Hyvää huomenta. Aamunakas tehdään nyt semmoinen vähän kohotetumpi versio tuosta. Munakkaista laitetaan ei ihan noin paljon vehnäjauhoa. Tuossa on sopiva määrä, eli tuommoinen noin lusikallinen vehnäjauhoa, johon laitetaan sitten myöskin leivinjauhetta pikkusen. Sitä ei tarvi paljon, tuommoinen määrä riittää leivinjauhetta. Sotketaan nämä tänne keskenään. Näin. Ja laitetaan vähän kylmää vettä. Tämä on tuommoisena tosi pienenä norona tulemaan tuo vesi, niin saadaan sekoitettua tämä jauhohomma tähän. Näin. Hyvä. Tämä saa pikkusen aikaa turvata. Kolme tämmöistä pienehköä munaa. Kaksi isoa olisi riittänyt. Mutta nyt oli tämän kokoisia nämä munat. Laitetaan nämä astiaan. Noin. Sinne vähän se suolaa. Ja tässä voi nyt sitten maustaa tämän sillä tavalla kuin haluaa. Mitäs minä laittaisin sinne? Pistän vaikka mustapippuria vähän sen. Muutama kierros. Eipä tuohon nyt muuta sillä tavalla tarvitse. Sitten meillä on tämä leivinjauhe seos. Ihan kaikkia laita, kun sitä tulee. Muuten aika paljon. Ja mulla oli kermaa. Tuossa on kerma. Eli luomuruokakermaa on tällä kertaa. Vielä tilkka tuolla purkin pohjalla, niin pannaanpa sitäkin. Noin. Kerma ei ole koskaan tehnyt mitään ruokaa huonommaksi. Sitten rikotaan nämä munarakenteet tänne ja sotketaan tämä seos. Ei tarvi mitenkään vatkata. Tämä riittää. Tää ihan hyvin. Ja siirretään tää nyt syrjään, eli odotellaan, että tehdään muut valmistelut tässä. Tässäpä meillä on älyttömän hyvää kinkkua. Tämmönen kinkkurulla. Otetaan siitä muutamat siivut. Eli pari siivua vaikka tuosta kinkusta noin, ja tehdään niistä semmosia kuutioita. Tähän voi käyttää mitä vaan aineksia löytyy kaapista, mutta käyttäkää mahdollisimman hyviä aineita, niin tulee aina parempi. Tää on hyvä kinkku. Mulla on vähän suippopaprikaa tuossa, niin siitä tehdään kanssa pikkusen tuohon antamaan makua. Näin. Voisi sipulia laittaa. Nyt en tällä kertaa laita sipulia tähän ollenkaan. Eli näillä mennään. Näillä mennään. Siinäpä on paistinpannu lämpimässä. Laitetaan sinne voita. Noin about tuon verran. Sen verran voita. Ja ihan, me laitan vielä tilkkasen öljyäkin sinne. Ihan on keijun
keijurypsiöljyä nytten vuorossa. Tätähän ei nytten kuitenkaan, tuo öljy on ihan valinnainen, koska tätä ei tehdä nyt kuumalla. Tai kovinkaan kuumalla, eli kun tuo lämpiää tää pannu mulla tässä, niin minä laitan sen tuommoiselle keskilämmölle. Mun kuusivaiheinen tuo porras tuossa, niin laitoin nyt neloselle. Jep, pannaan nämä kinkut ja tuota paprikat tuonne paistumaan. Tuohon kävisi älyttömän hyvin vaikka joku meetwursti tai joku tämmönen siratsamakkara tai soritso tai mitä näitä nyt on. Oma maan mukaan. Jep, paistellaan näitä hetken aikaa tässä ja katsotaan mitä jatkossa. No joo, nuo alkaa olla jo siinä tilassa, että ne on riittävästi paistuneet. Mä laitan vielä pykälää hiljaisemmalle, eli kolmoselle tuon levyyn. Ja tästä laitetaan nämä kananmunat tänne. Niin kuin joka puolelle koitetaan saa. Noin. Tuo pois tuosta. Tässä täältä tasaisemmin nyt noita kinkunpaloja. Sitten tässä on juustoraastetta tähän vielä tähän pintaan. Näin. Ja vieläkin laitan pykälää pienemmälle eli kakkoselle. Kansi päälle. Antaa kannen alla muhia nytten, kunnekka se on pikkusen kohonnut ja kiinteytynyt tuo kananmuna. Pinnalle saa jäädä sitten pikkusen semmoista niin kuin nestemäisenä, eli löysinä tuota munaa. Ihan semmoisena tee, kun itse tykkäät. Tämä voi maustaa nyt sitten vaikka pizzamausteella, tulee vähän semmoinen pizzan oloinen. Tai sitten, joo, sillä nyt voi tehdä mitä vaan. Mutta myö syyvään tämä nyt sitten ihan tällaisenaan paahtoleivän kanssa. No niin, vilkas taas. Miltä tämä näyttää? Tämä on ollut nytten tuota semmoisen 5 minuuttia tuossa paistumassa. Ja se on pikkusen kohonnut aavistuksen. Täällä on vielä tämmöistä yhmää, mutta tuo on mulle valmis. Hella kiinni. Tähän voisi ottaa nyt semmoisen uunissa grillivastuksen alla, jos ne olisi laittanut lämpimä, niin ottaa vielä niin kuin pinnalle rusketuksen. Tämä kelpaa meille. Laitetaan lautaselle. Moni on valittanut näistä pannuista, tästä niin kuin hiiliteräspannusta, että ne ei toimi. Ne jumittaa, niin kahtokaa nyt, että tämä on, saanko me tämä viime jouluna joululahjaksi? Toimii edelleen kuin häkä, opan pannu. No niin, tässäpä tämä nyt sitten on. Otetaan tuolta maistiaista. Ai, että on hyvä. Se on jo
täysin kypsynyt tuo jauho tuonne, eli se ei siellä maistu mitenkään pohjalta. Tämä ei ole palannut, kun se on ollut semmoisella miedolla lämmöllä. Oikein hyvä. Sanoisin, että kyllä tällä aamulla lähtee ja koko päivä käyntiin. Vähän suolakurkkua siihen viedään ja parit paahtikset. Näin. Ja kahvia kupillinen, niin se on sitten siinä. Näin lähtee Jonetsin aamukäyntiin tänään. Kerropas, minkälainen sinun aamupala on? Kuuluko siihen tämmöiset paistetut, vai onko se puuroa tai jogurttia, hedelmiä? Minkälaista sinä syöt? Kerro tuonne alas kommentteihin. Hehe. Oikein mukavaa päivää, iltaa, yötä sinulle. Riippuen siitä, mihin aikaan katot. Mä lähden syömään ja sitten puuhastelemaan. Kaikennäköistä puuhastelua tällekin päivää tiedossa. Kiitoksia, kun katsoit. Toivottavasti nähdään pian. Moikka! Ai. Vielä palaan ennen kuin mennään kunnolla syömään.